oli semmonen vika, että mä offlineissa vähän tein juttuja, sitten menin kuolleen, joten ei siitä sen enempää ja näin. Kai me jatketaan katon tekoa. Siitä. Siis eikö mulla ole yhtään mitään? Meidän pitää hieman kerätä näitä kaikkia uudelleen ja voi sinne tehdä meidän kellariin ja tämän, kun on kyse ajankohtaista, niin tehdä tuon kellarin. Ja laittakaa kommentteja tänne ja laittakaa myös, että kelaa onko läpällä vai yritetään jo päästä endiin asti.
voidamme kokeilla, mut iskimme sinne päästään. Tai no yksi juttu, mikä meidän pitää tehdä, niin on venepaikka. Ja sitten kun on 200 tilaajaa täynnä, niin tulee spesiaalivideo. Että kyseisen spesiaalivideon on jo alettu etsiin kyseisiä osia.
Ja vielä nää videot on tästä edessä. Sen 2 minuuttia. Tässä siinä on jo kahdella ja... Voi tai sinne alkaa.
meillä venetallia. Tämäkin voisi kyllä jonkinmoisen portin tehdä. Kiitos, että katsoit. No, tämän videon lisää on tulos ja
tilaa kanava tuossa alhaalta ja laita kommenttia ja pistä myös yksi like, jos oikeasti pidät tästä pelit ja tois, että nähdään ensi videolle.